No niin, rauhaa teille. On ilo olla teidän kanssa taas täällä. On tultu tutuksi ja monta kertaa saatu täällä juhlia ja viettää tätä juhlaa vielä ajassa. Ei ole Jeesus vielä tullut hakemaan meitä täältä. Tänäänkin me haluaisimme katsoa ensin Jeesukseen. Tuntea sen asian, että Jeesus on Herra, hän on valtaistuimella, hän on voimallinen. Hän tänäänkin haluaa murtaa jotakin täällä, murtaa meissä, murtaa tässä ilmapiirissä, mikä täällä ajassa on. Ja Jeesukselta tänään odotetaan sitä, mitä hän meille, millaista leipää hän meille antaa. Mulla on tämmöinen sana ollut jo tässä ihan voi sanoa, että muutaman viikon ajan. Ja aika hauska, kun lähdin ajamaan tänne ennen 9 Kangasalta kotipihasta ja pani auton päälle, niin radiokin rupesi siinä soimaan radio. Siellä tämä sama Raamatun kertomus niin kuin lapsille kerrottuna tuotiin esille. Mä ajattelin, että onpas kiva kuunnella lapsille tuotuna se, mitä on omalla sydämellä ollut. Ja tämmöinenkin asia niin kuin vahvistaa, että jotenkin kokee, että olisiko tässä sittenkin jotenkin Jumalan hengen vaikutusta ja Jumalan käden ohjausta mukana. Mä luen ensin tuosta ihan lyhyen kohdan tuosta Raamatun kertomuksesta, joka tähän nyt johdannoksi on tarkoitus ollut ottaa. Ja siinä vielä sitten tuli ilmi, siinä, tämä on myös tekstinä niin kirkoissa, joku, onko se leivän sunnuntai sielläkin, ja se on joku teksti myös ympäri Suomea näissä luterilaisissakin kirkoissa. Luen tuolta Markuksen evankeliumin 6. luvusta ja jakeesta 41 muutaman sanan ensi alkuun. Tämä kääntää meidän katsettamme myös Jeesukseen. Sanotaan, että hän otti ne 5 leipää ja 2 kalaa, katsoi ylös taivaaseen ja siunasi ne. Sitten hän mursi leivät ja antoi ne opetuslapsille, jotta he jakaisivat ne kansalle. Samoin hän jakoi kaikille ne 2 kalaa. Tämä tuttu, oikein tuttu Raamatun kertomus. Tämä siinä vähän edellä lähtee sillä lailla liikkeelle, että Jeesus ja opetuslapset halusivat tulla autioon paikkaan, levähtää vähän. Tämä on täällä Raamatussakin tuttu asia, että ollaan väsyneitä. Ja Lassi viittasi, välillä tuntuu, että taivas on kiinni tai taivas on niin kuin vaskea ja ollaan väsyneitä ja ollaan taisteluissa ja joku ei jaksa tulla kokoukseenkaan ja joku ei jaksa tulla laulamaan, kun pyydetään. Ne on inhimillisiä puolia meidän elämässä ja me koetaan varmaan näitä usein, varsinkin kun ikä tulee. Ja monenlaista elämässä on, niin tulee väsymystä ja tuntuu, että voimat on pienet. Ja monesti tuntuu sekin, että ollaan niin kuin vähäisiä. Ihminen täällä kokee monta kertaa semmoista vähäisyyttä, pienuutta. En tiedä, kun ikä tulee, niin mäkin monta kertaa koen, että tämän kaiken maailman suurten asioiden ja maailmanmenon keskellä ja tuntuu, että maailma on sekaisin. Tuntuuko teistä joskus, että tänä hetkenä maailma on ihan sekaisin? Minusta tuntuu monta kertaa, kun ajattelen ja kuuntelen jotain, että tulee joku uutinen, niin tuntuu, että tämä maailma on aivan sekaisin ja hukassa. Ja niin kuin semmoiset, mitkä ehkä meille uskovaisille ja ehkä meille nuorempina niin on ollut itsestäänselviä, niin ne ovat niin kuin hävinneet, ne on kadotettu. Semmoinen
ote on elämän suurista, tärkeistä kysymyksistä, kadotettu, menetetty, on lipsunut ote semmoisista tärkeistä asioista tässä maailmassa, tässä ajassa. Ja kyllä se aivan juuri on niin kuin Lassi luki tuolta, että maailma, niin kuin Johannes kirjoittaa, että maailma on pahan vallassa. Sieltähän se tulee. Jumala haluaisi hyvää. Jumala on tehnyt tiet suoriksi. Jumala on antanut hyviä asioita, ilmoittanut vanhurskaita hyviä asioita meille. Ja ehkä isät, jotka ovat tällä vaeltaneet, varsinkin ne sukupolvet, jotka on kokeneet herätystä, herätyksen aikaa, voimakasta hengellistä liikehdintää ja hengen elämää. Ja missä on saatu julistaa ja kuulla Jumalan sanaa, voimakasta Jumalan sanaa, niin siellä nämä asiat ovat olleet kirkkaita, vesiselviä ja tärkeitä, niistä on pidetty kiinni. Mutta jotenkin tuntuu, että tässä ajassa niitä on kadotettu ja menetetty ja ovat niin kuin menneet johonkin piiloon. Ja eletään sitten toisella tavalla, omalla ihmisjärjen tavalla ja ihmismielen ja ennen kaikkea ihmishimojen, halujen, omien mieltymysten mukaan paljon mennään. Mutta kun Jeesus siellä sinne aution paikkaan menee, siinä Markus 6 ja 31 sanotaan, että siellä oli paljon niitä tulijoita ja menijöitä ja he lähtivät yksinäisyyteen, mutta aution paikkaan, mutta ne ihmiset tulivat perässä. Ihmiset seurasivat sinne, tulivat mikä milläkin veneellä tai kävellen sinne ja olivat siellä jo ennen Jeesusta. Ajatelkaa, minkälainen kuitenkin oli silloinkin sellainen jano ihmisellä. Ihmisellä on jano. Ihmisen sydämessä on jano, elämän jano. Ja vaikka ihminen ei tietäisi, niin siellä on kuitenkin se tyhjä Jeesuksen muotoinen tai Jeesukselle varattu paikka. Onko se ristin muotoinen tai minkälainen paikka, mutta siellä on se tyhjä paikka, joka kaipaa yhteyttä Jumalaan. Jokainen ihminen sisimmässään kuitenkin tarvitsisi ja elämä tulee täydeksi vain, kun se löytää sen yhteyden. Olemme saaneet yhteyden häneen tai totuuteen. Tämä yhteys tekee täydeksi se, miksi ihminen on luotu, Jumalan kuvaksi. Mutta sitten sanotaan, että kun Jeesus sen näki, he olivat tahtoneet aution paikkaan, mutta Jeesus sen näki, niin Jeesukselle tuli sääli näitä ihmisiä. Siinä on valtava kuva Jumalan rakkaudesta, Jumalan armosta. Jeesus näkee ihmiset. Hän näkee, että ne ovat kuin lampaat ilman paimenta. He näkevät, että nämä ihmiset tarvitsevat paimenta. He laumana tulevat sieltä harhaillen, etsien, kaivaten. On tyhjää paljon elämässä, on kipua paljon elämässä, on sairautta paljon elämässä. Ja Jeesuksen sydämen täytti sääli, näin täällä kerrotaan. Ja se on valtava kuva Jeesuksesta. Ja hän rupesi opettamaan heille monia asioita. Ja koko päivän Jeesus sitten siinä opettaa. Ja ihmiset tulevat lähelle. Ihmiset jaksavat kuunnella. Jeesusta jaksaa kuunnella. Missä Jeesus on, niin siellä on hyvä olla. Me tiedämme, että jos me saamme olla Jeesuksen läsnäolossa, meillä on valtavan hyvä olla. Semmoisessa pyhän hengen voitelemassa kokouksessa niin on todella ihanaa olla. Ja tänään me saamme, toivon mukaan, on esirukoilijoita. Ja Jeesus rakastaa meitäkin. Varmaan hän haluaa, että me saamme olla sellaisessa hänen läsnäolossaan. Niin siinä iltaa kohti, kun mennään, niin tulee tämä tilanne, että
ihmiset pitäisi opetuslasten mukaan laskea sinne maataloihin etsimään syötävää, mutta Jeesus sanoo heille, että antakaa te heille syötävää. Ja tässä on se alku sille ihmeelle, mikä siellä tapahtuu. Se me tiedämme, että Jeesus on vapahtaja, joka aina teki ihmeitä. Edelleen hän pystyy tekemään ihmeitä. Edelleen hän pystyy ruokkimaan nälkäiset ja edelleen hänelle on kaikki mahdollista. Ja siinä mennään katsomaan ja kysymään, tai Jeesus kysyy, että montako leipää teillä on, menkää katsomaan. Ja sitten he katsovat siellä ja 5 leipää ja 2 kalaa. Ei ole paljon. Ei ole suuret ne varat. Ei ole suuret ne mahdollisuudet. Ja tässä tullaan siihen niin kuin Raamatun, kautta Raamatun kulkeva semmoinen Jumalan linja, Jumalan punainen lanka on tässä ja on aina ollut, ennen kuin herätyksiä on tullut tai kun herätyksiä on syntynyt, niin on ollut vain vähän. On ollut hyvin vähän. Ja tämä kulkee ihan Raamatun läpi, tämä asia. Siellä on monta tällaista. Muistatte sen Elisa, profeetta Elisan aikana sen lesken, joka oli valtavassa hädässä, kun oli velassa. Profeetan oppilas oli kuollut ja oli jäänyt velat ja pojat oli uhka, että pojat viedään sitten niistä veloista. Ja profeetta kysyi, että mitä sinulla on? Niin tuo leski sanoo, että vain pieni pullo öljyä. Tämä on Jumalan tapa toimia. Hyvin monta kertaa. Tai voi sanoa, että melkein tämä on enemmän laki kuin poikkeus Jumalan maailmassa. Vain pieni pullo öljyä. Ja siitä lähdettiin. Jumala ei tee ihmettä niin, että niin meille käy usein niin, että jos me suurilla oikein semmoisilla eleillä lähdetään liikkeelle, niin me tullaan kyllä nöyrinä takaisin. Tappioita on tullut. Mutta Jumala lähtee sillä pienellä pullollisella aina liikkeelle. Ja kun Jumala lähtee sillä pienellä pullolla liikkeelle, ja kun Jumalalta tulee sana profeetta Elisalle, että kerää sieltä astioita naapureista, kylistä, kerää paljon astioita, menee kammioon, sulje ovi, ja sitten siitä pienestä pullosta ala kaataa. Tämä on Jumalan tapa toimia, on Jumalan tapa tehdä ihmeitä. Että siitä pienestä pullosta alkaa se öljy virrata ja ne kaikki astiat tulivat täyteen. Niin, että ei ollut enää astioita. Ja sitten Elisa sanoi, että nyt mene ja myy ja elää poikiesi kanssa näillä. Ja näin jo siellä vanhan liiton aikana, profeettojen aikana, ihan tämä sama asia, tämä pienten eväiden salaisuus jo silloin toimi. Ja niin Jumala silloin toimi. Ja varmaan siellä on, ihan voisi luetella melkein minkä tahansa Jumalan miehen tai naisen tai pienen ihmisen siellä vanhan liiton ja Raamatun aikana, niin Jumala ottaa semmoisen Maria Magdalena sieltä. Ei ollut semmoinen ihmisten valinta. Ensimmäisenä kohtaamaan ylösnoussutta. Oli semmoinen, josta oli ajettu montako 7 riivaajaa ulos, joka oli niin kuin hylkiö, ulos heitetty, pois ihmisten, hyvien ihmisten joukosta varmasti heitetty. Mutta Jeesus keräilee tällaisia. Jeesus keräilee sen, mikä on pientä, mikä ei ole ihmisten silmissä yhtään mitään. Näin oli, kun Daavidia siellä etsittiin kuninkaaksi. Tulee Eliab, tulee vanhemmat veljet, 7 veljeä tulee. Niin Jumala sanoi, älä katso hänen ulkomuotoaan, hänen kookasta vartaloaan. En minä ole häntä valinnut.
Kyllä Jumalalle kelpaa se jokainen ihminen. Ja nämäkin veljet varmaan kelpaavat Jumalalle. Mutta Jumalan käyttöön Jumala odotti, että sieltä niityltä, lammasten jäljestä kutsutaan David, poikanen, soittelemasta harppuansa, ammuskelemassa siellä, heittelemässä kiviä ja paimentamasta siellä pitkin päivää lammasta. Ei edes niihin profeetan juhliin kutsuttu Davidia, mutta se oli Jumalan valinta. Oli nuori, sellainen, joka oli vielä keskenkasvuinen. Sellainen on Jumalan tapa täällä toimia. Kyllä näitä olisi valtavan paljon. Jos vielä yhden todella hyvän raamatun esimerkin tästä otetaan, niin muistatte Tuomarien kirjassa semmoisen pojan kuin Gideon. Ja silloinkin oli hätätilanne, oli siellä viholliset, jotka oli ottaneet sen Israelin kansan yli otteen ja hallitsivat siellä. Ja Israelit lymysivät ja tämä Gideonkin piilossa pui vehnää viinikurnassa. Tuomarien kirjan 6. luvussa kerrotaan. Ja Herran enkeli näyttäytyi ja sanoi, että Herra on kanssasi, sinä urhea sotaurho. Jumala näkee asioita eri tavalla. Gideon itse tiesi, että ei hän mikään sotaurho ole. Ei hän tuntenut itseään sotaurhoksi. Hän sanoikin Herran enkelille, että minäkö Herrani? Jos kerran Herra on meidän kanssamme, niin miksi kaikki tämä on kohdannut meitä? Ja missä ovat kaikki hänen ihmeensä? Ei ollut ihmeitä nähty. Ei ollut Jumalan voimatekoja nähty. Ei ollut Herran läsnäolo ollut siellä. Oli ollut tappioita. Tappioita tappioiden perään. Murhetta ja surua ja tuskaa, itkua. Missä ovat kaikki ne ihmeensä, joista isämme ovat meille kertonut. Isät kyllä tiesivät nämä. Isien aikana oli koettu Jumalan ihmeitä. Mutta nyt Herra on hyljännyt meidät ja antanut meidät Midianisten valtaan. Niin tämä on minua ihmetyttänyt monta kertaa, mitä enkeli siinä sanoo. Sanoi, että Herra kääntyi hänen puolensa ja sanoi, mene tässä voimassasi. Jumala ei antanut panssari pukuja tälle Gideonille, eikä pannut häntä ensin johonkin fitness-saliin treenaamaan lihaksia, että sitten voisi lähettää sotaan. Hän ottaa sieltä tämän Gideonin sellaisena heikkona, pieni öljypullo, muutama leipä, muutama kala. Jumalan tapa toimia on tällainen. Se on ihmeellistä. Ja jotenkin tämä on niin kuin lohduttavaa. Tämä on niin kuin sellaista, mikä meitä auttaa tässäkin hetkessä. Ei tarvitse tuntea itsensä suureksi, eikä voimakkaaksi, eikä joksikin hyväksi sananjulistajaksi tai puhujaksi, vaan pieniä ihmisiä Jumala käyttää. Että mene tässä voimassasi. Ja vapauta Israel Midianin vallasta, minä lähetän juuri sinut. Se riittää, kun saa Jumalalta näyn tai tehtävän ja sitten totellaan ja lähetään vaan liikkeelle. Minä lähetän juuri sinut. Gideon siinä vielä kysyy tämmöistä, että minäkö Herra, millä minä vapautan Israelin? Minun sukunihan on vähäisin Manassessa ja minä olen nuorin isäni perheessä. Näistä Gideonin sanoista näkyy, että hän ei kokenut olevansa mitään. Hänen isänsä suku on vähäisin koko Manassessa ja minä olen nuorin isäni perheessä. Ei semmoista inhimillisesti oteta, joka on vähäisin ja nuorin ja heikoin, mutta Jumala ottaa. Jumala tekee näin. Jumalalla on aina erilaiset
ajatukset. Ja sitten se, mitä Herra tai Herran enkeli sanoi, Herra sanoi hänelle, koska minä olen sinun kanssasi, sinä voitat midianilaiset niin kuin yhden miehen. Tässä on salaisuus, Jumalan työn salaisuus, Jumalan voiman salaisuus, Jumalan seurakunnan salaisuus. Heikkojen, pienten ihmisten salaisuus on tässä. Minä olen sinun kanssasi. Me ymmärrämme, mitä meidän tulee etsiä. Jumalan läsnäoloa, Pyhän Hengen läsnäoloa. Se on se salaisuus. Ja kun siellä nyt sitten mennään siihen Markus 6 olevaan kertomukseen, missä niillä on ne pienet eväät. 5 leipää ja 2 kalaa. Jälleen ollaan siinä Jumalan tavassa, Jumalan suunnitelmassa, miten Jumala toimii. Vain 5 leipää ja 2 kalaa. Ja vielä Johanneksen evankeliumissa siellä lisätään. Johannes on evankelista, joka lisää paljon näihin samoihin kertomuksiin semmoista, mitä hän on siinä lähellä ollen nähnyt. Niin hän sanoo sen, että ne olivat pienen pojan eväät. Nämä muut evankelistat eivät tämmöistä huomaa mainita. Kyllä huomaavat ne pienet, vähäiset eväät. Ja se onkin ihan riittävä asia. Mutta Johannes liittää vielä, että ne olivat pienen pojan eväät. Ehkä äidin, mummon, jonkun laittamat eväät matkaan sinne, missä Jeesus puhui. Mutta pienen pojan eväät oli kyseessä. Jumala käytti pientä poikaa. Ajatelkaa, Jumala käytti pientä poikaa. Pieni poika oli Jumalan käytössä. Tämä on ihmeellistä. Siellä oli varmaan miehiä, jotka olivat johtomiehiä, jotka olivat suuria mielestään, jotka olivat yhteiskunnan silmissä ehkä jotakin. Mutta Jumala käytti pientä poikaa. Serubabelin kohdalla siellä Sakarian kirjassa sanotaan, että kuka on, joka halveksii pienten alkujen päivää. Meidän pitäisi nähdä aina niitä pieniä alkuja. Jumala aloittaa pienistä aluista. Se oli vain luotilanka, joka oli Serubabelin kädessä, kun alettiin rakentaa uudelleen Jerusalemia siellä. Ja temppeliä, sitä Jerusalemin temppeliä. Se oli vain luotilanka. Ei ollut vielä mitään tehty. Mutta sitten oli kyllä ne Topiakset ja Samballet ja muut vastustajat varmaan siellä, jotka halveksivat. Eikö siellä sanottukin, kun sitä rakennettiin, sitä Jerusalemia, että hypätkö vaikka vain kettu niiden päälle, niin ne hajoaa ne niiden muurit. Ja ne oli niin kuin poltetut kivet tuhkalajissa. Mutta Jumalan silmissä pienet alut ovat juuri niitä, mistä hän aloittaa. Siksi se on niin lohduttavaa. Siksi se on rohkaisevaa. Vaikka me näkisi tänään paljon vielä, niin meidän tulee rukoilla, tai me voimme rukoilla, me voimme uskossa rukoilla. Me saamme uskossa rukoilla. Jumala on niin suuri, Jeesus on niin suuri. Tässä opetuslapset tekivät sen ainoan hyvän asian, mikä niille 5 leivälle ja 2 kalalle voi tehdä. Mitä meidänkin ongelmille, taisteluille, murheille, suruille, mitä tahansa elämässä onkin, niin mitä kannattaa tehdä? He antoivat ne Jeesukselle. Antoivat ne Jeesuksen käsiin. 5 leipää. Se oli liian vähän. Se oli aivan liian vähän, eihän siitä riittänyt kuin pienelle ryhmälle ja se oli valtava joukko, mitä se sanotaan, 5000 miestä. Miten paljon kaikkiaan? Yli 10 000, 20 000 ihmistä. Se oli aivan liian vähän. Meidän eväämme on aivan liian vähän. Näin kun kokousmatkallekin lähtee, niin aina on se tunne, minun evääni ovat aivan liian pienet. Herra, eväät eivät riitä. Miten minä menen sinne kokoussaliin?
miten minä menen sinne puhujan paikalle? Herra, nämä eväät, ei nämä riitä, nämä ovat liian tuttuja asioita, liian tuttuja Raamatun paikkoja, eivät nämä riitä. Ei voi muuta kuin pyytää, että Jeesus, ota sinä nämä eväät. Sillä lailla nämä opetuslapset saivat siellä kuitenkin tehdä. Ja se on se ainoa keino, kuulkaa tänäkin päivänä, että me käännytään aina ensin Jeesuksen puoleen. Annetaan Jeesukselle asiat ja olipa se taistelu mikä tahansa sukulaisten, lasten, perheiden puolesta tai mikä, joka meillä on mahdollisuus lupa kääntyä Jeesuksen puoleen. Tuoda ne asiat Jeesukselle siinä uskossa, että Jeesus voi ja tahtoo auttaa. Hän on sellainen. Kun hän näkee ihmisiä, hän näkee ihmisjoukkoja, hän näkee murheen murtamia ihmisiä, hänelle tulee sääli. Jeesuksen sydän on sellainen. Ja kun ne annettiin, Jeesus otti ne 5 leipää ja 2, ja Jeesus ei pitänyt halpana, että tämmöiset pienet eväät, kuiviakin ovat, päivän mukana kulkeneet tuolla auringonpahteissa. Ja Jeesus ei halveksi pieniä eväitä, mutta hän ottaa ne ja hän siunasi, hän tekee sen, mitä mekin voimme tehdä. Hän katsoi ylös taivaaseen ja siunasi ne eväät. Ja sitten hän antoi ne mursine ja antoi opetuslapsen ja jaettiin kaikille kansalle. Ja kuulkaa, ne riitti. Ne pienet eväät riitti. Koko se valtava väkijoukko tuli ruokituksi. Jumala tämmöisillä Raamatun kertomuksilla varmaan haluaa ohjata meidän ajatuksia, meidän elämää, meidän tekoja, meidän seurakuntia siihen, että meidän semmoinen luottamus, usko voisi näiden Raamatun kertomusten kautta kasvaa siihen, että Herra on sama, Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Se, mitä Jeesus teki ristillä, se on voimassa tänä iltana, tänä päivänä. Tässäkin hetkessä Jeesuksen ristin sovintotyö on täydellinen ja voimassa. Mutta on myös voimassa se, että Jumalalle kelpaava uhri, millainen se on, särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä, Jumala, hylkää. Et jos me särjetyllä, murtuneella sydämellä voisimme lähestyä Herraa, niin Jumala ei hylkää. Ja tänä aikana monesti tuntuu kyllä, että on niin kuin pysähtynyt kaikki. Sellainen pysähtyneisyys, hengellinen pysähtyneisyys ja niin kuin seisahtunut ja koetaan paljon hengellistäkin heikkoutta ja pienuutta ja vähäisyyttä ja ahdistusta ja se monesti lamaannuttaa meitä. Mutta kuulkaa, Jumala haluaa, että me tässä ajassa jälleen voisimme rukoilla herätystä tähän maahan, rukoilla herätystä Suomeen. Herätystä Suomen nuorten ja lasten kohdalle. Herätystä tänne Honkajoelle. Herätystä tähän Suomen maahan ja laajemminkin. Että voisimme uskossa rukoilla. Kyllä ne entisetkin rukoilijat ovat olleet heikkoja. Ja jos siellä tänäkin päivänä, niin kuin Lassi sanoi, että on niitä rukoilijoita. Lassi jätti nämä 75 ja mikä 80? 83 ikäisille rukoilijoille, jotka varmaan tuntee ruumillista heikkoutta tai heikkoutta siellä. Niin
tällä tavalla Jumala on ennenkin toiminut. Olen monta kertaa miettinyt niitä. Olen saanut lukea hyviä kirjoja herätyksestä. Ja ihan tässä jonain päivänä otin kirjahyllystä Mauri Vilposen kirjan Hebridien herätyksestä. Onko tuttu kirja? Hebridien saarilla, niin siellä Englannin, Skotlannin länsirannikolla, sellainen saariryhmä. Siellä oli ollut Walesin herätyksen aikana herätyksiä, mutta siellä oli niin mennyt hengellisyys alas, että kun 800 hengen isoja kirkkoja siellä oli, ja sunnuntai Jumalan palvelukseen papin lisäksi tuli 3 ihmistä. Ihmisiä ei kiinnostanut. Siellä oli syntielämä rehotti siellä niillä Hebridin saarilla. Niin Jumala herätti ne 2 vanhaa sisarusta, 80, mitä ne oli, 1 ja 84 tai jotain, semmoiset sisarukset. Toinen oli sokea ja toinen oli niin nimelreumainen, että ei päässyt juuri kotoa liikkeelle. Mutta Jumala pani ne rukoilemaan ja ne saivat rukoilla ja pyytää siitä läheisen kirkon diakonit ja työntekijät myös siihen, että 2 kertaa viikossa piettiin yörukousta heidän kotonaan ja sitten pieni koti oli, niin ne diakonit oli siinä navetassa. Ja kun siellä jonkun aikaa Jumalalta tuli sana, että minä vuodatan vedet janovaisten päälle, virrat kuivan maan päälle. He saivat sanan Herralta ja he uskossa rukoilivat. Ei ollut inhimillisesti suuret rukoilijat, ei ollut voimakkaat, terveet siellä liikkeellä, oli vain sairaita, nivelreumasta ja sokeaa, vanhaa tätiä siellä rukoilemassa. Mutta Jumala antoi herätyksen. Ja se tuli niin valtava herätys, että ihmiset matkalla sinne tilaisuuksiin niin jo kaatuvat sinne ja tekivät parannusta ja tunnustivat syntejänsä ja kokivat Jumalan pyhyyttä. Ja Jumala toimi kaikkialla. Ja se evankelista, en muista hänen nimeä, mutta joka sinne sitten tuli, niin sanoi jälkeenpäin, että ei hän tuonut herätystä mukanaan. Että sen rukoilivat ne vanhat rukoilijat siellä paikan päällä. Ja he uskossa vetivät Jumalan taivasta alas. Kuulkaa, tämmöinen mahdollisuus meillä on ja meidän kannattaa käyttää tätä tietä tänäkin päivänä. Paavali kirjoittaa roomalaisille, hän etukäteen jo ilmoittaa, että hän on tulossa sinne Roomaan. Niin sanotaan, että hän uskoo, että hän tulee Kristuksen täydellinen siunaus mukanaan. Ei hän sanonut sitä niin kuin inhimillisesti jotenkin kerskate ihmisenä. Hän päinvastoin, oliko se Efesolaiskirjeessä, kun hän siellä kirjoittaa, että minulle kaikista pyhistä vähäisimmälle on annettu tämä armo julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. Tämä oli Paavalin tietoisuus. Tämä on Jumalan palvelijoiden tietoisuus usein taisteluissa. Jumalan palvelijat, Jumalan omat, me koemme, olemme vähäisiä, olemme mitättömiä, olemme pieniä. Eikö Jumala puhuttele jossakin vanhan liiton kohdassa, sinä vähäinen väki? Mutta sielläkin hän sanoi, että minä olen sinun kanssasi. Vähäisten tehtävä Jumalan suunnitelmissa tämä onkin, tämä evankeliumin työ. Jotka tietävät sydämessä ja murtuneella sydämellä tietävät, minä olen vähäinen, en ole tähän kelvollinen, mutta on annettu armo julistaa pakanoille evankeliumia Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. Mikä tässä on se salaisuus? Se, että katse on kääntynyt kokonaan pois meistä. Katse on kääntynyt kokonaan pois ihmisestä. Ei katsota enää astiaan, onko kulta-astia tai hopea-astia,
Onko jotain kuvioita, kaiverrettuja kuvioita? Onko timantteja siinä astiassa? Ei sillä ole mitään merkitystä. Katse on täysin kääntynyt pois astiasta, ihmisestä. Ja mihinkä katse on kääntynyt? Kristuksen tutkimattomaan rikkauteen. Ja miten Paavali pystyy sanoa, hän tulee Kristuksen täydellinen siunaus mukana. Siksi, että ei ollut merkitys sillä astialla. Vanha Paavali varmaan kolotti siellä. Oli niitä haavoja, ruoskimisia, oli vaivoja varmasti ollut. Oli murhetta, tuskaa paljon ollut. Oli itkuja, valvomisia, paastoja, kaikenlaista ollut. Mutta kun katse oli murtuneen sydämen, katse oli kääntynyt pois omasta itsestä Kristuksen tutkimattomaan rikkauteen. Kun Paavali tulee sitten Roomaan, hän tulee tämän mukanaan. Kristuksen täyteys, Kristuksen tutkimattomat rikkaudet. Niin kuin hän sanoi korintolaisille, että en tullut viisaudella, ihmisviisaudella julistamaan evankeliumia. Hän tuli julistamaan ristiin naulittua Kristusta. Eikä ne ollut vain semmoisia sanoja, kuolleita sanoja, niin kuin kliseitä, vaan hän oli rukouksessa saanut maistaa, mitä on, kun päästään kolkataan ristin veren voimaa kokemaan ja tuntemaan. Saadaan ylösnousemusvoimaa tuntea. Kun Kristus tulee eläväksi, se Jeesuksen ylösnousemus elämä lasketaan astioihin. Sitä me tarvitsemme tänä aikana. Kyllä seurakunta on edelleenkin se, jota Tuonelan portit eivät voita. Seurakuntaa ei saatana voita. Se ei kukista Jumalan omia. Se ei lyö Jumalan omia tappioille niin, että täältä ei enää nousta. Jumalan omat nousee, koska se on Kristuksen suunnitelma, että taisteluissa täällä ollaan. Mutta Jeesus Kristus meissä, kirkkauden toivo. Että vaikka ulkonainen ihminen menehtyykin, niin sisällinen päivä päivältä uudistuu. Kuulkaa, kyllä me vielä saamme kokea sen, että rukousalttareilla Herra kohtaa. Rukousalttareilla Herra uudistaa. Rukousalttareilla Herra tekee jälleen eläväksi tätä taivastietä. Ilmestyskirjan Filadelfian seurakunnalle hän Jeesus sanoi, että tosin on sinun voimasi vähäinen. Tosin on voimasi vähäinen. Et ole kieltänyt minun nimeäni. Pitänyt kiinni minun sanastani. Herra lupaa siinä antaa seurakunnalle voiton. Niitä on paljon niitä hyviä Jumalan miehiä, naisia. Ja olemme saaneet lukea hyviä kirjoja. Muistan sen kirjan Bevington, Uskon ja rukouksen voimalla. Onko tuttu kirja? Semmoinen kirja, jonka ihan jo uskoon tulon jälkeen luin ja olen muutaman kerran myöhemminkin lukenut. Ei hänkään mikään erikoinen ihminen ollut, mutta sanoin, että hän, kun oli menossa kokouksia pitämään, hän saattoi mennä tien oheen joskus puun onkaloon. Ja hän rukoili niin kauan, että koki, että nyt on voitto saatu. Nyt on läpimurto saatu. Kuulkaa, heikon ihmisen tie, mahdollisuus on mennä Kristuksen eteen, Jeesuksen luokse. Anoa ja pyytää. Olla siinä heikkona ja odottaa, että Jeesus ilmestyy ja Jeesus auttaa. Muistatteko, millaisille Joelin kirjassa tämä viimeinen Pyhän Hengen vuodatus luvattiin? Luvattiinko se suurille ihmisille? Jos Joelin profeetan ennustusta sieltä katsotaan, niin sitä ei
sitä hengenvuodatusta luvattu suurille ihmisille. Joelin kirjan, tässä on vanhemmassa, siinä 38 tai 33 käännöksessä, niin se on toinen luku ja jae 28. Mulla on Raamattu kansalle, tämä on kolmas luku, siinä on jaettu vähän eri lailla nämä luvut. Sanotaan, että tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Me on saatu kokea tätä hengen vuodatusta omalla kohdallamme. Mutta kyllä tämä on vielä niin kauan voimassa, kuin pyhän hengen aikakausi, seurakunnan aikakausi täällä on. Vieläkin Herra voi vuodattaa. Mutta siinä sanotaan, minkälaisten ihmisten päälle Jumala lupaa Joelin kautta vuodattaa. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat. Sieltäkin otetaan ne vähäisemmät, ne nuoremmat, ne kokemattomammat, ne, joilla ei ole sellaista kristillistä tietoutta tai taustaa niin kuin meillä vanhemmilla. Teidän poikanne ja tyttärenne. Ja toiseksi, vanhuksenne näkivät unia. Jumala ottaa heikompia. Vanhukset saavat Jumalan hengen voitelussa nähdä unia. Nuorukaisenne näkyjä. Ja sitten vielä sanotaan, myös palvelijoiden ja palvelijatterien päälle, siis orjien, miesorjien ja naisorjien, jotka Jumala lupaa ottaa siihen mukaan. Me tahdomme tämmöisessä uskossa ja myös, että miten Jumala vaan tahtoo toimia. Me ei sanota Jumalalle, että toimi nyt näin. Jumala sanoo, miten hän toimii. Ja se on kyllä Raamatun sivuilla ja Raamatun pitkässä juoksussa ollut se Jumalan linja, että hän on ottanut vähäisen, pienen, heikon, tytöt ja pojat, vanhukset, orjat ja orjattaret. Ja niistä nostanut itselleen seurakuntaa. Ja näinhän se oli varmasti siellä Paavalinkin aikana, että ne rikkaat ja viisaat, ei se aina kelvannut se evankeliumi. Sitä ei otettu vastaan. Missä ovat jalosukuiset, kysyi Paavali. Jumala valitsi sen, mikä ei mitään ole. Paavali sanoi, Jumala otti sen, mikä ei mitään ole, mikä on hullua, hullutusta. Jumalan hullutus on väkevämpi kuin ihmisten viisaus, ihmisten voima. Jumalan viisaus, se tuli ristin sanomassa, se tuli Golgatalla, se tuli Jeesuksen sovintokuoleman kautta. Kuulkaa, jos tämä ei kelpaa, tämä evankeliumi ihmisille, niin ei ole muuta tietä. Ei ole muuta, ei ole sellaista oikotietä tai kiertotietä, ei ole sellaista laveampaa tietä. On vain ahdas portti ja kaita tie. Ja ahtaalle portille päästään Jeesuksen, Kristuksen, ristin, sovinto, veren kautta, nöyrtymällä, murtumalla, pyytämällä syntejä anteeksi, menemällä Jeesuksen verilähteelle. Jos tämä ei kelpaa, tämän maailman ihmisille, tämän maailman kansoille ja kulkijoille täällä, niin ei ole muuta tietä taivaaseen. On vain kadotus, iankaikkinen kadotus, ero Jumalasta. Mutta on tarjolla iankaikkinen elämä, yhteys. Se, juuri se, että saamme tuntea Jeesuksen omana vapahtajana, omana Herrana. Ja tässä on, kuulkaa, se ihmeellinen salaisuus. Ja tätä tulee julistaa, tätä tulee viedä. Ja kun Jumala antaisi heikkoihin astioihin oikein tätä viisautta ja ymmärrystä ja rohkeutta ja voimaa, vaan viedä eteenpäin ja pitää esille tätä elämän sanaa Jeesusta. Jeesus on salaisuus. Ei ole niin monimutkainen tämä taivaan salaisuus. Ei ole taivaan tien salaisuudet kovin monimutkaisia. On vain, sydän avartuu ottamaan vastaan Jeesuksen omana vapahtajana ja Herrana. Saa syntinsä anteeksi.
saa kulkea Jeesuksen kanssa, saa päästä kerran kun täältä mennään ja ne viimeiset ovet aukeaa sinne ikuisuuteen, niin saadaan silloin ensiksi katsahtaa Jeesukseen. Ei riennetä kysymään, miten Paavalin salaisuudet oikein oli, että ei aina täällä avautunut. Ei riennetä kysymään Elialta, että miten se siellä Karmelivuorilla oikein tapahtui se voitto. Ei ensiksi. Minä luulen, että uskova ihminen tahtoo ensiksi katsella, iloita, nauttia siitä, saa katsella Jeesusta kasvoista kasvoihin. Ja se on jotakin valtavaa, se on jotakin suurta, se on jotakin ihmeellistä, jota emme varmaan väsy siellä nauttimasta ja katselemasta häntä. Siellä on aikaa sitten niitä muita kysymyksiä sitten ja kyllä siellä on kiva Lassekin kanssa sitten keskustella, että miten täällä tätä matkaa yhdessä tehtiin. Mutta aina ensin Jeesus. Aina ensin viedä asiat Jeesukselle. Me lopetellaan tässä tätä ja kyllä me tänäänkin voisimme yhdessä rukoilla herätystä. Rukoilla on semmoinen aika, että nyt olisi herätyksen tarve, suuri tarve. Että eivät ihmiset ja kansat ja kansanjoukot niin menisi kadotukseen, eivät tulisi kadotetuiksi. Vaan olisi paljon niitä, jotka pääsevät taivaaseen, taivaskotiin. Aamen. Jos me vielä yhdymme rukoukseen tässä ja onko rukousaiheita, saa tuoda esille rukousaiheet. Ja on, jos mitä asiaa on, niin olkaa vapaita. Rukoillaan täällä ja viedään asioita Jeesukselle. Vaikka ne joskus tuntuu pieniltä ne meidän rukoukset ja antimemme, mutta rohkeasti armoistuimen eteen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että tässä olemme saaneet viipyä yhdessä kasvojesi edessä. Kiitos, että nyt saamme rukouksessa lähestyä sinua. Kiitos, että täällä Honkajoella olet auttanut työssä. Ja kiitos, että täälläkin saadaan taistella ja ojentautua, Herra. Antaa asiat sinun johtoosi uudelleen ja uudelleen. Kiitos, täällä saadaan kokea, että on väkevä Jumalan voima. Pyhän Hengen voima on suurempi kuin maailman henki. Jeesuksen nimessä on voitto, voittovoima, ihmeellinen voitto. Kiitos Jeesus, että tänäänkin sinä olet auttajamme tässä, kun olemme kasvojesi edessä. Kiitos, että juuri nyt sinun korvasi on käännetyt kuulemaan ja silmäsi katsomaan. Sydämesi on, Herra, avoinna meidän puoleemme. Kiitos, että ne rukousaiheet, kun täällä tuotiin esille ja mutta rukoillaan sinun edessäsi, Herra. Saamme uskoa, että sinä, Herra, ne huomioit. Sinulla on, Herra, vastauksia. Sinä, Herra, olet liikkeellä. Sinä, Herra, olet laittanut asioita liikkeelle. Ja, Herra, me tahdomme odottaa vain sinun aikaasi. Anna tänäkin päivänä, Herra, sellainen läpimurto. Anna, Herra, voitto sinun nimessäsi, että niitä asioita tapahtuu, joita täällä on, Herra, niin monta kertaa itkien rukoiltu ja pyydetty ja anottu. Kiitos, että sitä ystävää kohtaat ja siunaat, jonka vaimo on siellä ehkä viimeisillä metreillä tässä ajassa. Herra, sinä olet voimallinen auttaja, sinä olet voimallinen myös lohduttaja. Sinä, Herra, viet asiat aina voittoon asti, oman työsi. Herra, itseäsi kieltää sinä et saata, minkä hyvän työn olet alkanut. Sen sinä viet hyvään päätökseen myöskin. Kiitos Jeesus, että meidän asiamme saamme tuoda laskea armon istuimelle. Jeesuksen istuimelle. Herra, sinä
olet meidän armahtaja, auttaja, sä oot meille rakas vapahtaja. Kiitos, että saamme olla sinun kanssasi, seurata, kulkea tätä maista tietä, ajan tietä sinun kanssasi. Herra, katsoen sinun, kuunnellen sinun ääntäsi, ojentaa ja tarttuen sinun käteesi vapahtajaa. Jeesus, niitä, jotka ovat väsyneitä, sinä tahdot virvoittaa, uupuneita auttaa. Herra, nostaa kaikki väsyneet. Herra, että vielä lauletaan taivaslauluja, vielä ylistetään, Herra, uudella äänellä, kirkkaalla äänellä. Herra, ihanilla sävelillä, vielä ylistetään täällä Jeesuksen nimeä. Ja Herra, sävelet soivat niin, että ne tulevat sydämiin ja murtavat kovia sydämiä. Kiitos, että Herra, sinä annat tällaisen avun, tällaisen voiman, tällaisen voiton, Isä, Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, vapahtaja rakas. Jeesus on Herra. Amen. Bye.